The Highway 1. Poike skeittaa. On nää kyllä, siis on tää ihan hirveetä kun joutuu ajelemaan tällaisia. Mieluummin siellä olisi Pieksämäki Varkaus välillä tällä hetkellä. Ei näytä kyllä niin, ainakin näyttää niin ikävältä tossa kun aurinko paistaa. Tää on rahtarinaarikki ja joutuu tämmösiä. Rahtarinaarikki. Loppuu muuten tää meidän kaista, nyt ajatte ton auton perään. Oi, niin. Kertaa Neptunessa olisi päässyt nettiin, kun ei oikein nettitoimitus. Highway 1. Los Angelesista lähdettiin. Nyt on niinku siis roadtripin viimeinen kierros tästä menossa. Katsotaan kuinka käy, kuinka kauan kestää tää hommeli tässä. Hommasta nyt. Paha paikka. Paha paikka missä näin. Kärry perässä siellä. Tyyntävaltamerta näyttäisi olevan. Oikein. Yliarvostettu on tää. On aika hirveän näköinen reitti.